Suomen näkökulmasta toisen maailmansodan aika on siinä mielessä erityisen mielenkiintoinen ajanjakso, että kun näkökulmaksi otetaan Suomi, niin toinen maailmansota koostuu itse asiassa kolmesta hyvin erityyppisestä sodasta. Niissä myös Suomen kansainvälinen asema oli hyvin erilainen. Ensin on talvisota, jossa käymme jokseenkin kiistatta oikeutettua puolustussotaa imperialistista suurvaltaa vastaan, joka pyrkii valloittamaan Suomen. Sympatiat ovat Suomen puolella ja apuakin saadaan ja tämä ulkoisen intervention uhka osaltaan vaikuttaa siihen, että pystymme kuin pystymmekin säilyttämään itsenäisyytensä. 41-44 puolestaan käydään jatkosotaa, jossa me itse olemme hyökkääjiä. Me olemme liittoutuneet tosiasiallisesti, vaikka me virallisesti Natsi-Saksan kanssa. Nyt olemme käytännössä myöskin länsivaltoja vastaan, emme vain sodassa Neuvostoliittoa vastaan ja korjaamassa talvisodan vääryyksiä. No siitäkin me selviämme. 44 torjuntataistelussa Suomi jälleen kerran pystyy pelastamaan itsensä ja löydetään maa huomattavan epävarmassa tilanteessa, kun on tulitauko tehty itänaapurin kanssa ja aselevosta solmittu. Kolmantena seuraa sitten Lapin sota, jonka taistelut todenteolla alkavat syyskuun puolessa välissä ja kestävät lähes sinne Natsi-Saksan romahtamiseen saakka. Lapin sodassa taas me taistelemme entistä liittolaista vastaan ja omalla maaperällä valloittain omia alueita takaisin. Tässä esityksessä keskityn tähän Lapin sotaan. Lapin sota pähkinänkuoressa, sota, joka on monella tavalla sellainen tästä toisen maailmansodan sodista unohdettu ja sivuun jäänyt. Vähän meillä täällä Suomessakin, vaikka me täällä Pohjois-Suomessa kyllä huomattavasti paremmin tämä Lapin sota muistetaan, koska sen vaikutukset tuntuivat laajalla alueella, vaikka vain Lappihan siinä nimessä mainitaan. Mutta mistä tässä oikein oli kyse? Als Dank für nicht bewiesene Waffenbruderschaft. Kiitoksena aseveljeyden osoittamatta jättämisestä. Tällaisen kyltin olivat vetäytyvät saksalaiset jättäneet Muonion edustalle. Saksan armeija tuhosi laajoja alueita Pohjois-Suomessa. Taustalla oli sotilaallisten syiden ohella myöskin saksalaisten kokema katkeruus siitä, mitä he pitivät suomalaisten petoksena. Mutta vilkaistapa hiukan sitä, että miten tämä homma nyt oikein lähti käyntiin. Kuinka entisistä aseveljistä tuli vihollisia, kuinka taistelut lopulta olivat myös pohjoisessakin verrattain katkeria. Lapin sodan syy kytkeytyy välittömästi siihen, että millaisilla ehdoilla jatkosota saatiin päätökseen ja aselepo sovittua. Näihin ehtoihin kuului se, että saksalaiset joukot pitäisi poistaa Suomen alueelta, elleivät nämä antaudu ja laske aseitansa. Suomalaisille tämä oli aika hankala rasti, koska maantieteellisesti suuri osa alueesta oli tosiasiallisessa saksalaisessa miehityksessä. Sehän itse asiassa tämä saksalaisten alueet ulottuivat yllättävän etelään. Täällä Kainuussa esimerkiksi rautatieasema oli Hyrysalmella 100 kilometriä Kajaanista pohjoiseen. Oulussa oli saksalaisille tärkeä satama ja niin edelleen. Siis saksalaisia joukkoja oli laajoilla alueilla Pohjois-Suomessa ja siis Lappia laajemmalla alueella. Suomalaiset alkoivatkin neuvottelemaan saksalaisten kanssa tästä vetäytymisestä ja vetäytymissopimus sitten laadittiin syyskuun toisella viikolla. Saksalaisille tämä tilanne oli sillä tavalla odotettu, että Saksahan oli itse asiassa varautunut siihen, että Suomen puolustus saattaisi romahtaa, jolloin sieltä sitten alueelta aletaan hallitusti vetäytymään. Ja tämän myötä sitten tätä suunnitelmaa ryhdyttiin toimeenpanemaan, koska suomalaisillakaan ei ollut mitään intressiä lähteä hakemaan sotaa saksalaisten kanssa, vaan että hoidettaisiin homma hyvässä järjestyksessä ja sillä hyvä. Ja saksalaiset pohjoisessa aloittivatkin vetäytymisen rauhanomaisesti.
heillä se käytännön syy oli se, että he arvelivat ja aivan oikein arvelivat, että jossain vaiheessa suomalaiset saattavat sitten sotatoimet käynnistää ulkovaltojen painostuksen myötä. Ja toisaalta sitten se heidän oma sotansa siellä pohjoisessa ei kovin hyvin mennyt. Saksahan hyökkäsi silloin pohjoisesta 1941 ja eteni aika nopeasti niihin asemiin, joihin se sitten meno loppui. Ja nyt pohjoisessakin puna-armeija sitten painoi entistä pahemmin päälle. Ja saksalaisten kauhuskenaario oli sitten jäädä suomalaisten ja venäläisten joukkojen väliin. Ja niinpä sitten tämä vetäytyminen aloitettiinkin hyvässä järjestyksessä ja suomalaiset palasivat sitten jo niin Ouluun 14. syyskuuta. Kuitenkin tässä samalla sitten tapahtui sellaista painostusta ennen kaikkea Neuvostoliiton suunnalta, että pitäisi sitten oikeasti ryhtyä niitä saksalaisia ajamaan ja Suomi oli poliittisesti hankalassa paikassa. Mutta saksalaiset itse tarjosivat sitten tällaisen ulospääsyn tästä hankalasta tilanteesta ja vastuuvapauslausekkeen myöntämisen, kun käynnistivät sitten ihan Hitlerin henkilökohtaisessa johdossa ja suunnittelussa oli mukana tämän operaatio Tanneostin. Ja mistä tässä Tanneostissa oli kyse, niin Saksallehan oli edelleenkin merkityksellistä se, että se puna-armeijan pystyttäisiin pitämään Itämereltä poissa ja sitä kautta ei sitten Saksan yhteyksiin ja muuhun kohdistuisi suurempaa uhkaa, niin nämä Suomenlahden saaret olivat tärkeässä roolissa siinä, että pystyttiin pitämään siellä se Leningradin eli nykyisen Pietarin alue niin kuin merisaarossa. Ja nyt kun tällaisen erillisen aseellevon Suomi solmi, niin selvähän se oli, että ei Suomi mitään merisaartoa pyrkisi ylläpitämään, niin saksalaiset lähtivät tällaisen operaatio Tanneostiin, jossa sitten näitä Suomenlahden saaria pyrittiin sitten liittämään Saksan tähän sotilaalliseen puolustusjärjestelmään. Ja tässä Tanneostissa tehtiin maihin nousu sitten suursaare. Saksalaiset itse asiassa varautuvat siihen, että ei suomalaiset rupea siellä tappelemaan. Tämä homma on sillä hyvä ja tämä ensimmäinen maihin nousu osastohan saksalaisten osalta siis aivan rauhanomaisesti suursaare pohjoisosiin tulee ja siellä sitten saksalaiset neuvottelevat tämän suursaaren joukkojen komentajan. Mua Miettinen oli tämä kaveri kanssa, että miten tämä nyt homma hoidetaan. Sieltähän oli itse asiassa suursaarelta vedetty kalustoa ja materiaalia pois, koska odotettiin sitä, että aseellevoehtojen mukaan se luovutetaan sitten neuvostoliittolaisille ja tähän väliin sitten saksalaiset halusivat, mutta Miettinen oli sotilas, jolla oli selkeä tehtävä ja totesi, että eihän rupea tässä nyt mitään saksalaisille luovuttamaan. Ja siinähän se sitten räjähti taisteluksi tämä homma ja siinä mielessä hyvin erikoinen taistelu käytiinkin tuossa syyskuun puolessa välissä, kun suomalaiset puolustivat suursaarta, saksalaiset hyökkäsivät ja puna-armeijan ilmavoimat tukivat Suomen puolustustaistelua. Ja lopputulos oli sitten sellainen, että saksalaiset epäonnistuivat tässä Tanneostissa. Suursaari jäi Suomen haltuun siihen saakka, kunnes sieltä hallitusti vetäydyttiin ja tilalle sitten tuli venäläisjoukkoja. Ja tämähän oli Suomelle sillä poliittisessa mielessä oikein kätevä juttu, että saksalaiset nyt itse aloittivat nämä sotatoimet ja taistelut. Ja se selkään puukotus tuli nimenomaan sieltä suuntaan. Tietysti saksalaiset eivät tällä tavalla muistelleet hetken päästäkään. Mutta että saksalaiset sen homman sitten kuitenkin loppujen lopuksi aloittivat. Tämähän se nyt Suomen näissä sodissa itse asiassa oli, että vaikka nyt yksityiskohtia voidaan sitä nostaa esille ja kaikenlaista sanoa, mutta emme me sitä ensimmäistä laukausta ole ampuneet tälläkään kertaa. Ja pohjoisen suunnalla sitten homma kuitenkin jatkui tämän vetäytymissopimuksen mukaisella tavalla, vaikka Saksa tämän siirtonsa oli tehnyt, mutta sitten pohjoisen suunnalla sitten komennon otti kenraali, tai komento siirrettiin kenraaliluutnantti Hjalmar Siilasvuolle, ja tässä vaiheessa paine Suomea kohtaan oli merkittävästi lisääntynyt, piti sitten tehdä jotain, että tämä teatteri saadaan päättymään, siis tämä saksalaisten vetäytyminen, kun se sitä käynnistyi ja suomalaiset Ouluun saapuivat,
14. syyskuuta, niin vielä pari viikkoa siitä lähes. Se homma meni sillä tavalla, että saksalaiset vetäytyy, suomalaiset etenee. Käytännössä semmoista sotateatteria ja tämmöisiä hallittuja manoverejä, ei mitään oikeaa taistelua. Mutta tämä tietysti sitten ei nyt loputtomasti kantanut tämä homma ja painetta alkoi tulla. Ja Neuvostoliitto varsinkin painosti siihen. Ja niinpä sitten komento uudelle miehelle Silas Vuo pohjoiseen. Hän sitten katkaisee yhteydenpidon saksalaisin 27. päivä syyskuuta. Siihen astihan Suomi oli hyvin selkeästi koordinoinut tätä hommaa, ja itse asiassa Saksa oli ihan Suomen pääesikuntaakin yhteyksissä ollut ja niin edelleen, että saatiin hommat sujumaan. Yhteydet katkaistiin, ja samana päivänä sitten aletaan valmistelemaan seuraavana päivänä käynnistettäviä sotatoimia, ja suomalaiset aloittaa nämä operaatiot sitten. Ensimmäiset rähinät käydäänkin sitten tuolla Pudasjärven suunnalla. Huomioarvoisa tässä on se, että tämä Lapin sotahan käynnistyy olosuhteissa, jossa Suomen on toteutettava näitä jatkosodan päättäneitä ehtoja, eli Suomen asevoimia aletaan samalla aikaa sitten siirtämään kohti rauhan aikaa, kun pitäisi hyökätä sitten saksalaisia vastaan. Ja Suomella ei ole sellaista sotilaallista voimaa, mille nyt saksalaiset pystyttäisiin niskaperseotteella poistamaan Suomen alueelta, vaan alkaa semmoinen taistelu, joka hitaasti etenee sitten läpi Lapin melko lailla Suomen osalta sillä, että siihen Saksan sanelemaan tahtiin se kuitenkin loppujen lopuksi menee. Suomi kylläkin yllättää saksalaiset tässä alkuvaiheessa tekemällä Tornion maihin nousun saksalaisten selustaan tuossa merenrannikolla, joka saksalaisille on sitten sellainen niin kuin osoitus siitä, että nyt ne suomalaiset toden teolla ovat pettureita, Finische Betrüger, ja niin, ovat sitten tosissansa näissä sotatoimissa mukana. Mutta lukuottamatta tätä Tornion maihin nousua, joka on uhkayritys, joka onnistuu saksalaisten selusta, ja hyvin nopeastihan Suomella sitten nämä rannikkoseudut kokonaisuudessa hallussa ovat, niin tämä tapahtuu, tämä saksalaisten poistuminen maasta verrattain hyvässä järjestyksessä ja vetäytyä. Mutta ei se ole ihmekään, nimittäin nämä voimasuhteet ovat sellaisia, että siinä vaiheessa kun suomalaiset pohjoisessa käynnistävät sotatoimet, niin käytettävissä on kutakuinkin 60 000 sotilasta. Se ei ole edes kolmasosa näistä Saksan pohjoisen sijoitetuista joukoista. Toki huomioarvoisa on se, että Saksallahan koko ajan sitoutuu voimia myöskin taisteluun neuvostoliittolaisia vastaan, ja siinäkin vaiheessa, kun sitten saavuttavat nämä Suomen rajat, niin joutuvat sitten tietysti varautumaan siihen, että entä jos puna-armeija ei kunnioitakaan Suomen rajojen koskemattomuutta. Ja tämä aktiivisin sotimisen vaihe sitten nähdään siinä 44 loppuvuoden aikana, mutta siinä vaiheessa, kun alkaa sydäntalvi puskemaan päälle, niin joulukuussa Suomen sotaponnistuksiin osallistuu ainoastaan hiukan yli 10 000 sotilasta. Siis Suomi käytännössä pistetään sotimaan rauhanajan kapasiteettiin siirtyvällä armeijalla, mikä tarkoittaa myöskin sitä, että Lapin sodassa itse asiassa sen sijaan, että sinne olisi lähetetty pelkästään taisteluiden karaisemia ja kokeneita joukkoja, niin sinne joudutaan lähettämään ihan varusmiestaistelijoita. Saksan vetäytyvä armeijan vahvuus oli 200 000 miestä, ja vaikka nämä nyt tappiot ovatkin sitten toisen maailmansodan mittapuulla melko lailla mitättömiä, eihän tuossa maailmansodassa käydään valtava määrä taisteluita, joissa kaatuneiden ja haavoittuneiden määrä ylittää Lapin sodan tuhot, niin kuitenkin kyllä siinä on ihan oikeasta sodasta kyse, jossa tosin sen tanssiaskeleiden tahdin suurelta osin määrittelee tämä vetäytyvä Saksan armeija. Saksan tappiot on arvioitu, että 1000 kaatunutta, 1000 vankia, 2000 haavoittunutta. Suomalaisia kuolee ja katoaa 1000 myöskin, ja 3000 haavoittuu. Joulukuun alkuun mennessä olosuhteet tietysti Lapissa ovat ympäristönkin puolesta jo haastavat, mutta samaan aikaan sitten tämä suomalaisten
käytettävissä oleva sotavoima on kutistunut alle kymmenesosaan siitä, mitä saksalaisia on. Niinpä saksalaiset pystyvät vetäytymään hyvässä järjestyksessä ja mitään mahdollisuuksia heittää heidät nopeasti maasta pois ei ole. Ja pian tämän Tornion maihin nousun jälkeen sitten saksalaiset alkavat toteuttamaan tällaista poltetun maan taktiikkaa. Tässä näette suomalaisia joukkoja ylittämässä jokea ja sillan raunioita. Saksalaiset ryhtyvät systemaattisesti tuhoamaan alueelta, joilta vetäytyvät. Tämä saksalaisten tuho on todella systemaattista. Saksalaiset vetäytyessään Lapin lävitse hävittävät aika lailla kaiken, minkä käsinsä saavat. Yli 400 kilometriä rautatietä tuhotaan, tuhansia kilometrejä maantieverkostoa tuhotaan, räjäytetään kulkukelvottomaksi tai miinotetaan. Lapin alueen kaikki lossit tuhotaan, 675 siltaa tuhotaan ja niin edelleen. Tämä infraan kohdistuva hävittäminen on systemaattista ja paikoin totaalista. Rovaniemi on näistä pohjoisen asutuspaikoista tärkein, joka tuhotaan melko lailla kokonaan. Noin 90% Rovaniemen rakennuskannassa hävitetään vetäytyneen saksalaisten toimessa. Mutta sama kohtalo sitten koskee pienempiäkin paikkoja. Ja saksalaiset eivät myöskään kunnioita tässä sitten tällaisia perinteisiä sodankäynnin sääntöjä. Useita kirkkoja, mukaan lukien Kuusamon ja Kemijärven ja Rovaniemen kirkot, tuhotaan tässä vaiheessa. Tämähän on jo sitten sellaista toimintaa, mikä on hyvin poikkeuksellista. Osittain tämä on siis sotilaallisista syistä tehtävää, niin kuin vetäytyvä armeija tietysti nyt jättää jälkeisen miinotteita ja tuhoaa siltoja ja muuta. Se on ihan selvä hidastaakseen perässä tulevaa vihollista. Mutta myöskin ennen kaikkea kyse on tästä, että saksalaiset kostavat Suomelle sen, että minkälaisen petoksen ne ovat tehneet irrottauduttuaan jatkosodasta. Kaiken kaikkiaan arvioitu, kun katsotaan sitten tätä koko Lapin läänin aluetta, niin vajaat puolet rakennuksista tuhoutui. Siis alueelliset erot olivat suuria. Paikoin taajamat tuhottiin lähestulkoonsa kokonaan, niin kuin esimerkiksi nyt vaikkapa mainittu Rovaniemi tai Savukoski ja tietyt muut paikkakunnat, missä saksalaisilla oli mahdollisuus tällaiseen. Ja ihan perushomma oli se vaikkapa, mitä jossain Sallassa nähtiin, että 2/3 rakennuskannasta hävitettiin. Huomioarvoissa kuitenkin on myös se, että myöskin Oulun läänin alueella tuhansia rakennuksia tuhottiin. Tämä ei ollut pelkästään Lappia koskeva tuho. Ja Kuusamosta esimerkiksi hävitettiin noin 2/3. Tässä näette sitten valokuvan kolmen valtakunnan rajapyykiltä. Siinä suomalaiset sotilaat nostavat valtakunnan lipun rajalle, jossa kohtavat Suomen, Norjan ja Ruotsin rajat. Ja kuten luontoa ymmärtävät ihmiset huomaavatkin, niin siinähän ollaan jo sitten uuden vuoden puolella ja verrattain hyvän sään olosuhteissa. Näin sitten tämä Lapin sota sotilaallisena operaationa pohjoisessa sitten saa päätöksensä, mutta vilkaistaanpa sitten sellaisia asioita, että jos tämä Lapin sota yleisesti on hiukan jäänyt sinne unohduksiin ja sodaksi, jota ei niin paljon muistella, niin sen seurauksissakin on asioita, joita ei ainakaan eteläisemmässä Suomessa kauheasti mietitä. Itselläkin on sukujuuret toiselta puolen kokonaan tuolla pohjoisen suunnalla, niin ei ole sillä tavalla mysteeriä nämä hommat, mutta suurelle osalle ovat nämä seuraukset aika hämärissä. Suomalainen yhteiskuntahan kaupungistui voimakkaimmin ja todenteolla vasta reilusti toisen maailmansodan jälkeisenä aikana. Nopeimmat kaupungistumisen vaiheet olivat 60- ja 70-luvut plus miinus vähän. Mutta pohjoisessa Kuusamo, Rovaniemi, Kemijärvi ja Salla esimerkkinä ovat sellaiset taajamista, jotka
aika lailla suurelta osin rakennettiin uusiksi toisen maailmansodan jälkeen, koska ne tuhoutuivat tässä sodassa. Ja kaikkein selvimmin ja kiinnostavimmalla tavalla sitten tämä jälleenrakennus näkyy tuolla Rovaniemen suunnalla. Rovaniemen rakennuskannastahan noin 90% tuhoutui sodassa. Vielä sitten pitää muistaa, että saksalaiset hävittivät kyllä systemaattisesti nimenomaan sitä tärkeämpää rakennuskantaa, jota jos ajatellaan tuommoisen kaupungin toiminnan ja mun näkökulmasta, niin suhteellinen tuho oli vielä suurempi. Mutta Rovaniemen ryhdyttiin sitten rakentamaan ja niin siellä sitten tämä homma alkoi osaltaan siitä, että nyt päästiin niin kuin puhtaalta pöydältä kaupunkia tekemään, niin tätä kaupungin pohjakaavan suunnittelua ja suurelta osin myöskin sitä vaikutti jälleenrakentamiseen, niin sitä johti arkkitehti Alvar Aalto, Suomen arkkitehtuurihistorian merkittävin hahmo monien mielestä ja yksi merkittävimmistä ehdottomasti tulkinnasta riippumatta, niin hänen jäljiltään sitten jäi tämä Rovaniemelle tämmöinen, mitä kutsutaan poronsarvikaamaksi vuonna 1945, missä näkyy nämä pääväylät muodostaa tällaisen poronsarvimaisen muodon. Rovaniemi rakennettiin sotien jälkeen aivan uusiksi. Eli jos ajatellaan sitä, että suomalainen kaupunkikuvahan tyypillisesti muutamia poikkeuksia vaille, niin on hyvin voimakkaasti sen vaikutuksessa saanut tämä nopea kaupungistuminen 60-70-luvulla vähän sitä ennen, vähän jälkeen, joillakin alueilla sitten vähän myöhemminkin. Mutta sitten pohjoisessa puolestaan sitten tämä toinen maailmansota vaikutti tavoilla, joka toki niin kuin jollaista ei niin kuin Suomessa laajemmin ollut. Tämähän ei toki sinänsä ollut mikään harvinaisuus, kun mennä tuonne Keski-Euroopan suunnalle, missä tuhot olivat toki laajoja. Toki sehän näkyy kyllä nämä sodan vaikutukset muuallakin sitten. Esimerkiksi tämä nyt kotikaupunkini Kajaani, niin meillähän niin kuin koko joukko sellaisia tontteja, mitkä oli vielä hetki sitten tyhjillänsä tai puistokäytössä tai muussa vastaavassa, niin taustalla ovat nämä venäläisten ilmapommitukset ja niissä tuhoutuneet rakennukset, jotka on raivattu ja sitten jäi tuonne aika keskusta-alueellekin täällä näin paikkoja, joita ei ole vielä rakennettu. Ja tänäkin päivänä 2024 tammikuussa Kajaanista ihan sitä kauppakadun varresta löytyy nimittäin läntti, joka on parkkipaikkana, jossa nämä meidän itänaapurimme suorittivat palopommeilla purkutoimenpiteitä toisen maailmansodan aikana. Mutta Rovaniemen tuho tietysti aivan jotain omaa luokkansa, useampi kuin 90 rakennuksesta tuhoutui ja siellä sitten lähdettiin puhtaalta pöydältä rakentamaan hommaa uusiksi. Toinen sellainen hiljainen hinta tuli maksettavaksi näiden räjähtämättömien ja miinotteiden myötä. Etelä-Suomen osaltahan Suomi, kun menetti Karjalan kannaksen ja siitä sitten pohjoisemmat karjalaiset alueet, niin ne raskaimpien taisteluiden alueet ja kenttälinnoitteet ja muut jäävät sitten sille suunnalle, jolloin miinat ja räjähtämättömät ja sen sellaiset olivat ongelma lähinnä tuolle itänaapurin väelle suurimmalta osalta. Mutta Lapin sodassa siis saksalaiset systemaattisesti miinoittivat paikkoja, ansoittivat paikkoja ja paljon käytettiin myös tykistöä, jonka myötä pieni osa ammuksista jäi sinne maastoon räjähtämättöminä ja nämä aiheuttivat sitten Suomessa tuhoja ja ongelmia. Tämäkin ongelma oli sellainen, mikä oli monilla Keski-Euroopan alueilla paljon vakavampi, mutta viimeiset tällaiset miinoihin kuolleet siviiliuhrit tulivat 70-luvulla ja aktiivinen räjähteiden ja miinojen raivaus jatkui 70-luvun alkuun saakka, jolloin näitä toimenpiteitä tehtiin. Ja itse asiassa tämä oli aika veristä hommaa, tämä miinoitteiden ja räjähtämättömien merkitseminen ja raivaus surmasivat ja vammauttivat satoja raivaustehtävissä olleita. Ja koska Suomen piti siirtyä tähän rauha-ajan armeijaan, niin käytännössä iso osa tästä raivauksesta tehtiin sitten varusmiesten voimin. Ja taaskaan ei siis niitä parhaita pätevimpiä, vaan piti kouluttaa porukkaa, jolla ei ollut sitä sotakokemusta. 28 varusmiesraivaajaa kuoli ja 43 haavoittui. Monet heistä invalidisoituivat. Tämä tarkoitti sitä, että kun näitä raivaajia oli kaiken kaikkiaan varusmiesraivaajia 600, niin useampi kuin joka kymmenes kuoli tai haavoittui näissä. Hyvin vaarallista homma. Ja tämä räjähtämättömien määrä ja miinojen määrä ja muu oli tällainen aivan valtava, niin tämä on edelleenkin käynnissä oleva homma täällä pohjoisen suunnalla, ja nyt mä puhun täällä pohjoisessa, tarkoittaa myöskin Kainuun suuntaa. Räjähtämättömiä
Miinoihin ei ole kuollut tuolla maastossa niin vuosikymmeniin ketään, mutta näitä räjähdysaineita, räjähtämättömiä granaatteja ja niin räjähteitä ja muuta sellaista löytyy koko ajan. Ja tuossa tätä aineistoa kootessa niin törmäsin tällaiseen Sodankylän jääkäriprikaatin komentajan kommentti näihin liittyen, että vuonna 2020 oli vielä tilanne sellainen, että jääkäriprikaatin sakki teki tämmöisiä virka-aputehtäviä 50-70 raivaustehtävää vuosittain. Toki nyt pitää muistaa, että raivaustehtävä on myös semmoinen, että siellä kun joku vanha ukkeli viedään sitten vanhaan kotiin ja käy sitten omaiset tutkimassa kotia. Ullakolta löytyy patronoita ja vanha käsikranaatti, niin se on raivaustehtävä, kun se käydään ottamassa haltuun ja tarkistetaan vaarattomaksi ja hävitetään asianmukaisella tavalla, ettei niissä sitä dramatiikkaa niin paljon ole. Mutta 50-70 raivaustehtävä vuosittain virka-apuna, poliisiapuna tai rajavartiostoapuna siis käytännössä ovat eli viikoittain olla. Sen lisäksi tämä pohjoisen tilanne on sellainen, että se alueen raivaamista tehdään viikkokausia vuosittain. Tämä jatkuu itse asiassa niin kuin edelleenkin siellä. Tämä alueen raivaus tarkoittaa sitä, että kun on joku vaikkapa ampuma-alue tai alue, mille tietetään näitä hävitetty näitä niin saksalaisten jäljitä ja näitä R-aineita tai on joku vanha miinakenttä, niin käydään sitä läpi ja tarkistetaan se homma. Se voi olla jo ennenkin tai niin kuin raivattukin alue, mutta tuppaa olemaan se, että sitä ei kaikkea aina löydetä. Niin näin sitten otetaan joku aluetarkastelu ja käydään läpi. Mutta se peruskuvio siis 2020-luvun alussa on vielä se, että tavallinen kesä 3-5 000 räjähdettä löytyy. Yksi räjähde on vaikkapa yksi tykistökranaatti tai käsikranaatti tai niin edelleen. Ja ihan tässä lähihistoriassa on siis sellaisia, että kun on löytynyt sitten suurempia paikkoja, missä on enemmän sitä R-materiaalia ollut, niin puhutaan 5-numeroisista määristä erilaisia räjähteitä, mitä on löytynyt. Mutta ihan perushomma, muutama 1 000 räjähdettä kesäaikana. Ja tosiaan 70-luvun alkuun mennessä oli raivattu semmoinen 1,1 miljoonaa räjähdettä, mutta näistä 90% oli sellaista, niitä ei ollut tehty vaarattomiksi. Eli tuossa Lapin sodan jälkeen se raivauksen volyymi oli niin suuri, ja toimintatavatkin myös sellaisia, että on ihan kaikkein loppuasti mietitty, että isolta osin kun löydettiin näitä räjähdysaineita, niin jossakin tapauksessa vaan merkattiin niin kuin maastoon niitä, kun ei ollut resursseja tähän muuta, tai sitten räjähdysaineet kerättiin sieltä, kaivettiin kuoppiin, tai jos vesistö oli saatavilla, upotettiin vesistöihin. Eli ainoastaan noin 10% siitä näistä löydetyistä räjähteistä niin kuin konkreettisesti tehtiin vaarattomiksi, vietiin jonnekin räjäytettäväksi tai räjäytettiin paikan päältä. Arvioiden mukaan myöskin niin kuin tuossa vaiheessa sitten merkittävä osa räjähdysaineista oli itse asiassa löytämättä. Mitä oli saksalaisilta, oli omia arvioita siitä, paljonko sitä oltiin esimerkiksi miinoja laitettu, mutta 70-luvun alkuun mennessä oli raivattu moninkertainen määrä miinoja, kun saksalaisten oman kirjanpidon mukaan niitä oli edes laitettu. Itse asiassa sen saksalaisten kirjanpidon mukainen määrä miinoja oltiin raivattu jo heti sodan jälkeen hyvin nopeasti. Ja 70- ja 80-luvun taitteeseen meidän asti niin kuin nämä raivaushommat oli oikeastaan semmoista, että niin kuin vahinkojen minimointia, että niin kuin sellaista todella vaarallisissa paikoissa olevat miinotteet ja miinotteet ylipäätään suurelta osin, niin raivattiin mut sit ja tehtiin vaarattomiksi, mutta se perushomma oli, että upotetaan vesistöihin tai jos ei ole niin kuin vesistöjä, niin kaivetaan sitten maahan. Ja täällä pohjoisen suunnalla näitä vanhoja räjähteitä ja ampumatarvikkeita tuolla kirjaimisesti lojuu pitkin mettiä, niin tähän turvallisuusongelma siihen, että ihmisetkin töhöilee ja törttöilee. Kainuusta alkaen pohjoiseen, kun mennään, niin siellä on näitä erityisesti puolustusvoimia ampuma-alueita tänä päivänä, mutta ei pelkästään, missä on niin kuin merkattu näitä räjähteitä, sellaisia kolmio niin kuin merkkejä ja laitettu tikkuja ristiin sinne. Minäkin olen tällaisilla alueilla pari kertaa niin kuin ollut kertausharjoituksissa ja sitten kerran muuten sattunut sitten tällaisella alueella, missä on merkattuna näitä. Ja näähän sitten näitä militariaharrastajia houkuttelee ja kiinnostaa aika paljon tällaiset jutut. Ja 2000-luvun puolelle tultaessa niin kuin edelleenkin sattuu ja tapahtuu näiden kanssa. 2013 kemiläinen mies sitten kuoli, kun purkivat tämmöistä löytyvettyä granaattia ja kaverinsa haavoittu. 2000-luvun puolella on paukkunut Suomussalmella täällä Kainuussa. Aikaisemmin, nyt en vuotta muista, kun sitä on niin kauan aikaa, kun lueskelin, niin myöskin Kuhmon suunnalle ihmiset keräilee näitä ja tuo sitten niin kuin
kaivelee sitten nämä militariaharrastajat nyt sitten niin kuin metallin paljastimen kanssa touhutan tuolla vasta. Ja tähän on pakko nyt anekdoottina sanoa, että mulla on kerran tuotu sillä, koska itse harrastan näitä asioita ja kaikenlaista myöskin, niin mulla on tuotu niin kuin ihan niin kuin meidän kirjaimellisesti käytännössä kouraan lyöty tällainen tykistökranaatin sytyytin. Ja se oli aika mielenkiintoinen elämys, koska osa näistä sytyttimistä on oikeasti niin kuin herkistyneitä ja vaarallisia, että ne voi niin kuin jysähtää ihan kirjaimellisesti sillä, että kopsautat sen pöytään, niin kuuluu pam. Nämähän nämä onnettomuudet, mitä on 2000-luvulla tapahtunut, missä on niin kuin Pohjois-Suomessa kuollut ja haavoittunut porukka, niin nämähän kaikki liittyy siihen, että ihmiset on keräillyt niitä juttuja ja sitten on ruvettu rassailemaan tai tehnyt jotain muuta sopimatonta, että enää ei siellä, niin kuin, ei ole sellaisessa tilassa, että ne nyt kävelemällä niin kuin vahingossa joku kompastus johonkin granaattia ja sitten heitetäänkin voltti, vaan että siellä ihmiset typerehti. Mutta mulle on tuotu tykistökranaatin sytyytin ja sitten mä oon niin kuin, että ei helvettiläinen kattonut siinä ja sitten vaan että niin kuin, sytytin tyyppi tietysti oli verrattuna helppo tunnistaa sillä ilman sen kummempaa käpistelyä, että onko tämä niin kuin, minkälainen, mutta osaa tosiaan näistä sytyttimistä ihan tämmöisen kemiallisen korroosio ja kemiallisten reaktioiden takia on sellaisessa tilanteessa, että ne on epävakaita ja verrattain pieni ulkoinen impulssi voidaan räjäyttää. Osa on sitten sellaisia, että siinä vaikka hakkaat pistät sen oven kolokuttimeksi, niin mitään ei tapahdu, mutta eihän nämä ihmiset niitä tiedä ja niin, kuin niin edelleen, eikä niitä voi aina välttämättä luotettavasti tunnistaa, niin kaikki on lähtökohtaisesti vaarallisia, mihin te niihin pitää suhtautua. Mutta pohjoisessa niitä löytyy. Tässä on puolustusvoimien maavoimien kartta, jossa näkyy nämä saksalaisten miinotteet. Nuo siniset viivat on miinakenttävyöhykkeitä, mitä sitten nämä aseveljemme tuonne puolustuksen laittovat, kun vetäytyvät kohti pohjoista. Miinotteet nimenomaan tosiaan on lähes kaikki, siis kaikki löyvätyt raivattu, koska ne ovat niitä aktiivisesti vaarallisempia. Mutta muuta materiaalia on sitten noin. Ja näitä virka-aputehtäviähän myöskin puolustusvoimien sakki täällä Kainuussa toteuttaa hyvin paljon, koska niitä materiaalia on vaikkakin tänä päivänä se tyypinen tarina, että löytyy niitä sotamuistoja jostain Ullakolta tai jostain muualta, tai sitten maastosta joku yksittäinen morkula. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, lokakuu 1944 näkymä Rovaniemeltä. Kiitoksia mielenkiinnosta, laittakaa kanava seurantaa. Tässä lopussa sitten vielä joukko videoita, jotka sivuavat aihetta.